Tässä mainittakoon sen verran katsojille näitä henkisiä mittareita tuossa jo alkulämmässä. Herrat Losted ja Nickersoni vähän jutteli punaviivalla siinä alkulämmän aikaa. Eli hyvä henkinen lataus tässä, mutta toivotaan, että pysyy homma siistinä. Ja siellä on kiekko maalissa! Jukuri tekee avausmaalin! Mikko Laine pyöräyttää irtokiekon 19.38. Avausminuutti käynnissä ja Mikko Laine pyöräyttää irtokiekon. Katsotaan, mistä tilanne tulee päädyn kautta. Irtokiekko siinä. Laine kiskaisee kiekko reppuun. Jukerit saa unelma-alun. Turo Aspulundilta oiva peliluku tuossa ja heitti painetta maalille. Ja siitä jäi irtokarat Laineelle. Ja nyt on tyhjää tilaa. Junt Heikki tulee toisen kerran tässä ottelussa ja täältä laidata läpi. Ja siellä kiekko on maalissa! Kiekko on maalissa. Savolainen backhandin puolelta pistää syötön vielä tuonne takatolpalle. Jukurit siirtyy 2-0 johtoon. Nopea pelin kääntö oikealta laidalta Juntheikille. Tyhjä tila Juntheikki vei alueelle. Ja tuleeko Piipponen tuolta taustalta, joka pistää kiekon reppuun. Savolaisella oli tuossa tilanteessa silmät selässä. Joo, Piipponen tulee sitä hyvin tukea hyökkäystä. Ja tuota, mies, josta puhuttiin jo tuossa aikaisemminkin runkosarjan lopussa, että miten on vahvasti tullut mukaan tuolta Jukuri kokoonpanoon ja 92 syntynyt kaveri ja Saipa kasvattaja. Hyvin hieno maali ja nousu tuohon, mutta savolaisetta loistava peliluku. Nyt on iso fläppi täällä. Nyt käydään asiat huolella läpi. Ja Juujärvi otti aika lisän ja tietysti niitä tähän paikkaan varmasti pitää ottaakin. Nyt tulee Huhtala ja kiekko maaliin, KK kaventaa. Sieltä tulee kiekko tuonne maalin edustalle. Andy Pernaa näyttää, että potku maali, mutta toistaiseksi ainakin kyllä näytetään tuo kiekko. Jalalla meni, mutta oliko potku liike tai mennäänkö videoille tässä tilanteessa. KK joka tapauksessa tekee maalin. Jos en nyt sääntöä oikein muista, niin tällaisessa tilanteessa... Onko Peltonen? Videolle ei tarvitse mennä, jos tuomari katsoo. Joo, katsoo. Kyllä siellä näytettiin heti keskelle ja tästä tulee tuo... Västilä heittää tuonne ruuhkaan, polvi ei siinä potkua ole. Säärisuojasta menee, mutta ei potkasta. Tapsuli muistetaan edelleen tuo pelaajien tsyykkaus tuossa ottelun alussa alkulämmittelyssä, kun Koivisto ajaa sisälle ja Koivisto tekee maalin, siinä jää koko puolustus seisoville jaloille. Koivisto hyvin rynnii tuohon maalin eteen ja tekee 3-1 maalin. Katsotaanko, näkee vahvat pelaaminen Henrik Koivistolta. Joo, röyhkeä haasto siinä kiekko suojan puolelle ja luotti omaan luisteluun. Liparilla oli pitkä vaihto alla. En tiedä, oliko jo menossa yhteen vaiheeseen vaihtoon, mutta tässä näkee seisovilta jaloilta. Lipari vähän tonne joutui ja on myöhässä tilanteessa. Koivisto, hyvä viimeistely tuossa tilanteessa. Lippojoki väsyneenä, pitkä vaihto, jäi jalkoihin. Rotla vastakkain aloituksessa, Savolainen ensimmäisenä kiekkoon. Nyt antaa Matt Nickerson Savolaiselle paini. Tässä tulee painava taklaus, tulee Mätiltä. Tämä on just Partanen. Niitä pieniä vääntöjä, mistä ei tarvitse niitä. Joo, kyllä siinä oli polia toisin. Ja nyt on paikka siellä, Mikko Rämö. Ja loukkaantuuko Rämö? Kiekko on maalissa. Mitä nyt tapahtuu? Mikko Rämö on loukkaantuneena tuolla tilanteessa. On pitkin pituutta. Nyt on inhottava tilanne. Täällä juhlitaan Jukurin maalia, mutta Mikko Rämö tuossa tilanteessa loukkaantui. Tuli vastaan ja tästä se tulee Rämö. Siellä on Partanen, kaatuu tuossa tilanteessa ja Rämö ottaa kemmankat ja tilanne jatkuu. Koivisto, kun siinä on sitten tuo pelaaja. Katsotaan tässä. Siinä Rämö aika pahasti tulee päällä. Joo. Takaraiva osuu tuohon. Jää, kun Partanen kaatuu tänne jalkoihin ja hyvä tilaa tekee näille niin sanotusti maalitekijän miehille tuossa. Toki Nickerson itsekin ohjasi tuolla yhden maalin. Ja nyt tulee veto viivasta ja onko kiekko irrallaan ja kiekko on maalissa. KK tekee sen maalin tähän erään loppuun. Ylivoima maali, siellä on... Nyt puolestaan Vaarasuo oli sitten Vaarasuo, siellä. Joo, Vaarasuo otti siitä ensimmäisen hitin tuohon roppansa ja irtokiekko jää tuonne takatolpalle. KK tekee ylivoimalla maalin ja pelin kannalta tietysti hyvä maali. Ja niin kuin Jussi sanoi, että pukukoppi maali. Nickerson kaivaa, Liukkonen kaivaa. Nyt tuossa taas ja niin Diniin. Nickerson sitten on kolme kaveria itseensä. Kyllä, ja Diniin pääsee takatolpalle. Kyllä.
Et siinä Pablokin menee ottaa Nickersonia, kun siellä on Dinino raittipelaaja tuolla irtokiekolla. Dinin tekee, tekee takaa tolpalta maalin. Nyt ei Jukurit pääse alueelta pois, vaikka tuoreet miehet tuli siihen ja tuoretta jalkaa sinne. Viivasta lähtee laukaus. Andy Bernard torjuu. Ja nyt ottaa Bernard ison torinen ja maski puuttuu. Dacosta. Eikö Dinin on maalin edustalla. Maski puuttuu. Matt Nickerson on taka-alalla. Matt Nickerson on tullut tänne pelailemaan ja Ilkka Vaarason kanssa heittää vielä small talkit, mutta Nickerson pysyy, ainakin on pysynyt ainakin toistaiseksi noista maaliedusta nähinöistä. Että tuo Jukureiden neljäs maali, siitä nyt on jo täälläkin studiossa paljon väännetty, niin on varmaan yksi puheenaihe ottelun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa 2 sekuntia. Näin ensimmäinen finaaliottelu täällä Kalevan kankaalla on päättynyt. Jukurit ottaa mestaruuteen ensimmäisen kiinnityksen 1-0 Jukureille. KK poistuu kaukalosta. Jukuri Sarviskupi fanit ovat tyytyväisiä. Otetaan haastattelu. Jukureiden Mikko Hakkarainen, onnittelut voitosta. Joo, kiitos. Huikeita vääntöä, kunnon playoff-peliä. Eli nyt kolmas erä päättyi sitten 4-2 kotivoittoon ja annapas pika-analyysi nyt pelistä. Joo, me kyllä puolustettiin hyvin, että ehkä vähän liikaa passivoituttiin 4-2 tilanteessa ja kaverillähän tietysti ei ollut mitään menetettävää, että hirveellä riskillä koko ajan ja loistavaa puolustamista ja uhrautumista oli. Minkälaista peliä odotat nyt tulevalta maanantaita Kouvolassa? Kyllähän se jatkuu tästä. Et varmaan tunnelmaa on siellä, tunnelmaa paljon niin kuin kuuluu. Kuuluu, että molemmilla on äänekkäät fanit ja Kouvolassa varmaan 5000 ihmistä kahtoinen, mikä sen parempaa. Sitten vielä loppu, että onko tässä kokonaiskuvallisesti joukkueella vielä parantamisen varaa? Kyllä on, että ehkä 60, että vähän lopetettiin pelaaminen 4-1 tilanteessa, kun johdettiin nopeasti 2-0, niin en mä tiedä, oliko siellä vanhat muistikuvat edellisistä sarjoista, että pitää eihempi 60 saa kyllä aikaa.